Työn tekemisen tavat ja sisältö muuttuvat kiihtyvällä tahdilla. Työn muutos vaikuttaa paitsi työvälineisiin, myös välineitä käyttäviin ihmisiin. Asiantuntija- ja esimiestehtävissä työskentelevien ylempien toimihenkilöiden tärkein työväline ei ole läppäri tai puhelin, vaan aivot. Vaikka työ olisi fyysisesti kevyttä, se voi olla henkisesti hyvinkin raskasta ja kuormittavaa. Työasioista eroon pääsy vapaa-ajalla saattaa olla vaikeaa. Ylemmät toimihenkilöt YTN edistää ylempien toimihenkilöiden asemaa työpaikoilla ja neuvottelee työehtosopimuksista sekä vaikuttaa työlainsäädäntöön. YTN koostuu jäsenliitoistaan. Jos olet löytänyt näistä oman liittosi ja työskentelet yksityisellä sektorilla, kuulut myös YTN:ään. Oma liittosi auttaa sinua työhön liittyvissä ongelmatilanteissa ja antaa esimerkiksi ura- ja palkkaneuvontaa. YTN taas valvoo ylempien toimihenkilöiden työsuhteen etuja kollektiivisesti. YTN on olemassa siksi, että yhdessä toimimalla meillä on huomattavasti suurempi mahdollisuus vaikuttaa asioihin kuin yksittäisillä liitoilla, yksittäisistä ihmisistä puhumattakaan. YTN solmii työehtosopimuksia niin eri aloille kuin yrityskohtaisestikin. Työehtosopimuksissa sovitaan muun muassa monista itsestäänselviltä tuntuvista asioista, kuten työajasta, irtisanomisajasta, sairasajan palkasta sekä lomarahasta. Sopimuksettomiakin aloja vielä löytyy. Sopimustoiminta on kaupankäyntiä, jossa YTN myy ja työnantaja ostaa vakautta. Yritykset järjestäytyvät omiin työnantajaliittoihinsa. Myös palkansaajien kannattaa järjestäytyä. Työelämän rakenteet muuttuvat. Edunvalvonta muuttuu mukana.